rukiinviljelys, se on jonkunnäköinen haaste. Sitten se on mielenkiintoistakin. Niin, siinä on hyviäkin puolia kyllä sitten paljon. Viljelijän silmä aamuauringossa. Pelto on kaunis näköinen. Alkaa lumet häviävään, niin jossain vaiheessa tulee aika iso polte, että nyt täytyisi pellolle päästä. Oululainen ryhtyi töihin, jotta kotimaista ruista riittäisi kaikkiin oululaisen ruisleipiin. Myös tähän uuteen luomujälkiuunipalaan. Maista. Tästä se alkaa.